kiekko väliin. Otso Rantakari, kiekkoa kädellä alas ja alakerran kautta lähtee Tappara rakentamaan. Harras, jotta tulee paikka ja maali! David Kurmin pääsee täräyttämään Saipan 1-0 johtoon ensimmäisessä vaihdossa tässä pelissä. Pääsee rokottamaan Saipa vastaan. Tästä vielä nähdään tämä uudestaan. David Kurmin ja sitten on kyllä varma viimeistely paikalla oikeaa yläpesään. Ja sieltä lukemat ovat 1-0. Rantakarin huono puolen kautta saumaa tulla peliin. Jan-Mikka Järvinen, loistava maali tulee tästä. Järvinen ampuu kiekon maali edustalle ja sieltä tulee Oojuri maali edestä ja kiekko sisään. Ja Juhani Jasu on tämän maalin tekijä. Tappuu sinne kiekon. Tästä tulee lähemmäksi. Siellä on maila vapaana. Maali edustalla Juhani Jasulle ja tähän ei jää kyllä enää Frans Tuohimaallakaan minkäänlaista palaa. Ja lukemat ovat muuttuneet 1-1 ja oli tyylikkäästi pelattu Ylmäelle. Ja Ojamäki lähtee rakentelemaan viivan kautta. Rantakari, Ojamäki ampuu maalin! Ojamäki tyylikkäästi viimeistelee tämän kauden 17 osumassa. Tolpat vaikilisevät niin, että kouluksi kuuluu, kun Niko Ojamäki ampuu ja 1-1. Tässä vielä tilanne uudestaan viivan kautta Rantakarille ja sitten Ojamäki. Nähdään kuinka sieltä kuikkii taustalta Frans Tuohimaa Erik Aution takaa, mistä se kuti on tulossa. Ja silloin se kutio lähtee kovaa ja tarkasti sinne tolpan juureen ja sinne kiekko helistää. Järvinen uudestaan kiekko taakse, jättö Kristian Kuusala hyökkää, vielä Järvinen ja maali! Nyt on jo aikamoista tyylittelyä Tapparalta tähän maaliin. Siellä pelaa Jan-Mikael Järvinen, Kristian Kuusala kaksikko komeasti 1-1. Tarvittaessa 24 jäljellä. Tässä vielä taakse jättä, kun Järvinen tulee alueelle sisään ja Kuusala vielä kerran Järviselle. Ja Järvinen pääsee lyömään kiekko sieltä sisään ja lukemat 3-1 Tapparan hyväksi. Tänään Jan-Mikael Järvinen on kyllä todella. Maalahti pitää kiekkoa itsellään viereen Jonathan Tanukselle. 18 sekuntia kahden miehen ylivoimaa Saipalla. Kalle Maalahti, puolenvaihto, kuti ja maali! Sieltä kiekko erätään reppuun ja lukemat kaventumat 2-3. Nopea kuitti tulee Saipalta heti tähän kolme jäljelle tähän päälle. Tästä nähdään, Kalle Maalahti otti vastuun, teki nousun ja sen jälkeen puolenvaihto ja Nikko ampuu kiekon reppuun. Ja voi olla, että tämä oli sovittu kuvio erätauolla, nimittäin sen verran tyylikäs on toteutus. Kalle Maalahti samaan tien lähti tuohon liikkiekon itselleen. Keskikaistalleen Niko Ojamäki jakaa syötöön ja Lentsi jatkaa eteenpäin. Vielä kuti ja maali! Sieltä ampuu Tappara lukemat 4-2. Nopea kuti lähtee ja kiekko maaliin tästä Tapparaa vasta hyökkäyksestä. Ja 4-2 lukemat ovat soissa. Teki sitäkin tärkeämmän maali. Tästä nähdään vielä tilanne uudestaan. Siitä lähietäisyydeltä Utunen on tukemassa loistavasti hyökkäystä ja liigauran ensimmäinen maali on siinä. Ja se syntyy nopeasti nuorten MM-kullan jälkeen. Ne ovat tällä hetkellä 4-2. Erik Autio ajaa alueelle sisään, jakaa keskikaistalle. Maalahti pistää poikittaissyötön. Paikka on siellä maali edustaa. Helekko kestää ja maali. Oskari Lehtinen vääntää kiekon maalin ja Saipa kipuaa 3-4. Ja jo alkaa 4 lukema. Kalle Maalahti ensin pelaa poikittain ja sitten Lehtinen kyllä tekee todellisen taistelumaali sieltä maali edustalta kiekko reppuun. Ja Oskari Lehtiselle liigauran 4. maali on sitä kautta tosiasia. 4-4 eteenpäin. Lepsi ohjaa sen keskialueelle ja Matti Järvinen tuo kiekko Ojamäki saa syötön, ampuu maalin! Seuraava maali siitä. Oikea yläpesä helisee ja Niko Ojamäen toinen maali tähän iltaan näkee päivänvalon tästä erästä. Tästä Matti Järvinen kuskaa kiekko Ojamäki mukaan hyökkäykseen. Pikku harhautus sen jälkeen ranteella kiekko oikeaa yläpesään. Se on kliinistä viimeistelyä silloin kun hommassa on. Viimeisen sijannosto tapahtui itse asiassa keskiviikkona ilman, että Tappara edes pelasi tuolla, mutta sitten ampuu maalin Maalahti! Maalahti ampuu 4-5 suoraan aloitustilanteen jälkeen, kun 4-53 tässä kolmannessa erässä. Mikke Saari voittaa aloituksen ja sieltä kiekko tulee Maalahdelle siihen B-pisteen yläkaaren yläpuolelle ja juomapullo saa kyytiä sen jälkeen 4-5. Siitä myös toinen syöttöpisteen
Hoituksena Valtteri Kemiläinen viivalta. Kiekkoa päätyy. Siellä on Tierkijuti taistelemassa. Sitten Kemiläinen viivalta ampuu. Maali! Seuraava on siinä. 6-4 johtaa Tappara. Vasen yläpesä helisee, kun Valtteri Kemiläinen virittää viivalta maskin takaa ja kiekko on repussa. Maali hänelle. Tästä välittömästi sai... Vielä tarkistetaan videolta. Okei. Siellä Tappara-pelaaja horjahtaa Jan Mikkel Järvinen juuri tuossa Frans Tuohimaa edustalla. Ja tämä tarkistetaan, onko kyseessä maalivahdin häirintä. Kemiläinen ainakin ampuu komeasti vasempaa yläpesää. Tuohimaa samantien näyttää Jan Mikkel Järvistä samalla kiroaakin. Nyt tämä maali hyväksytään, koska Mikke Saari antaa sen kontakti Jan Mikkel Järvisen. Sen jälkeen Järvinen osuu maalivahti Tuohimaahan. Ja nyt se näytetään myös täällä. Kyllä se maali on. Näin se menee juuri. Eli tässä nähdään tämä tilanne vielä hyvin uudestaan. Mikke Saari, tässä on juuri se poikkari selässä. Ja siitä saa vauhtinsa Jan Mikkel Järvinen. Sen takia törmää Tuohimaahan. Ja silloin se ei ole maalivahdin häirintä, vaan se on ihan sallittu. Lahti avaa eteenpäin. Tämä pääsee Tappara väliin. Sitten ottaa kiekon Kuuselaa. Kääntää punaviivan jälkeen kiekkoa. Sitten Erki Juntti pääsee yrittämään ja ampuu tolpan kautta sisään. Tämä peli saa loppuun ratkaisussa. 7-4 lukemat muuttuvat tulostaululle. Antti Erki Juntti ampuu kiekon tyhjään pesään. Ja 7-4 menee Tappara. Kevyt 11 maaliin. Tästä pääsee Tappara kaapimaan. Kuusla yrittää jo aivan oikein punaviivan jälkeen itse pistää ohi maalista, mutta Erki Juntti pääsee päädystä tulevaan kiekkoon ja lakaisee sisään, joten Tappara on jatkamassa vahvaa vaihettaa sarjassa ottamassa kuudennen peräkkäisen 3 pisteen arvoisen voittonsa. Ja Saipalla edelleen tuo joulun jälkeinen hankala jakso jatkuu tämänkin illan jälkeen.